Niin. Täällä oli kerran Kaikki sieltä ei todellakaan ole poltettu. Silloin kun mä olin täällä sen vajaan viikon talomassa, täällä oli sellainen ihan pikkiriikkinen seltti, mutta miksi se oli tuolla noin ponteva? Koko porukan ponteva. Ei se koko katso. Ei koko. Kato, hieno. Se hakeutuu ihan tuonne tasapainopisteeseen. Mä haen itse vähän täällä. Lämmittelen ihan sekain, jostain lämmin.